Tervetuloa, hyvä yleisö ja keskustelijat, Mika Myllyaho, Meiju Niskala ja Kaisa Leka. Tämän keskustelusarjan otsikko on Taidekko turhaa. tämä keskustelusarja on osa tutkimushanketta, ja tämän tutkimushankkeen saa esitellä Kuporesta tutkija Sari Karttunen. Kiitos Anna-Liisa. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa tänne Taidekko turhaa keskustelusarjan ensimmäiseen istuntoon. Mä olen Sari Karttunen, Kulttuuripolitiikan tutkimuskeskus Kuporista. Esittelen lyhyesti, mikä tämä idea tällä keskustelusarjalla on ja mikä, mikä taho tätä järjestää. Meidän on tarkoitus puhua taiteen ja taiteilijan paikasta yhteiskunnassa. Ja mehän eletään aikaa, jolloin taiteilijoille tarjoutuu uusia mahdollisuuksia yhteiskunnan eri sektoreilla, kuten kaikki tietävät. Mutta samaan aikaan kasvaa paine tuottaa jotain sosiaalisesti ja taloudellisesti hyödyllistä. Ja sitten meitä tutkijoita valjastetaan todistamaan tätä erilaisten mittareiden avulla. Tämän keskustelusarjan taustalla on taideyliopiston koordinoima ACQ-tutkimushanke. Jota, joka tutkii taiteen mahdollisuuksia lisätä tasa-arvoa tulevaisuuden Suomessa. Ja tämä hanke saa rahoitusta Suomen Akatemian strategisen tutkimuksen neuvostolta ja sen odotetaan tuottavan paitsi tutkimusraportteja, myös politiikkasuosituksia ja uudenlaisia toimintakäytäntöjä. Tätä hanketta toteutetaan kuudessa eri tutkimusryhmässä ja tämän tilaisuuden taustalla on niistä kaksi sellaiset hankkeet, jotka ovat työterveyslaitoksessa ja Kuporessa, josta mä itse tulen. Ja näissä molemmissa paikoissa tehdään taiteilija-haastatteluita koskien työtä, toimeentuloa, hyvinvointia, motivaatiota, identiteettiä. Kuporen ryhmä koostuu myös pääosin taiteellista toimintatutkimusta tekevistä yhteisötaiteilijoista. Ja Suomen kansallisteatteri on atsi hankkeen vuorovaikutuskumppani ja siksi on erityisen hienoa, että me voidaan olla täällä pitämässä tätä keskustelusarjaa lavaklubilla ja että saimme tähän aloitukseen mukaan myös kansallisteatterin johtajan Mika on. Ja Vielä kerran tervetuloa kaikille. Tervetuloa pohtimaan taiteilijan ja taiteen roolia, muuttuvaa roolia yhteiskunnassa. Ja mä annan nyt puheenvuoron Annalisa Haavikolle, joka juontaa tämän tilaisuuden ja myös seuraavat neljä tilaisuutta ja myös esittelee tarkemmin illan keskustelijat. Ole hyvä. Joo, me puhuttiin tuossa äsken pöydässä siitä, että me tunnustettiin kaikki sellainen, että jokainen meistä oli nukahtanut jossain esityksessä ja joku jopa kävi nukkumassa esityksissä, että on hirveän hyvä nukkua. Mutta nyt mä haluan tarkistaa, että onko yleisö hereillä. Kuinka moni teistä on lapsena haaveillut taiteilijan urasta? Aika monta kättä. No, kuinka moni on toteuttanut sen? Ahaa, se on ollut haave. Mutta lähdetään siitä liikkeelle. Mä lähden sieltä reunasta. Mikä myllyaho, mikä teki susta taiteilijan? Kiitos, aika haastava kysymys. Tätä. Siis mähän on työläisperheen Vesa-maahanmuuton ammattikoulun. Olen autoasentaja, olen käynyt teknisen koulun, mä oon teknikko. Mä olen suunnitellut Suomen ensimmäisiä robotteja 80-luvulla. Sitten mä oon käynyt ilmavoimat, mä oon lentokonemekanikko. Sitten mä oon tehnyt DJ Duunia Helsingin luvun alussa ja hirveästi soittanut kaikki klubit läpi. Ja, teatterista mä, olin nähnyt yhä ainoa esityksen kansallisteatterissa Robin Hoodin vuonna 1982. Mutta mikä merkittävää, niin minä jostain syystä jouduin ryhmäteatteriin vuonna 1987-1986 katsomaan yhden esityksen, joka, joka oli kahden merkittävä kokemus niin kuin teatterista ja se oli aikamoista häröilyä. Affe, Affe Elfälsson kertoi myöhemmin, että se oli hyvin häröily esitys, mutta ja tota, se jäät, jätti vaikutuksen. Mutta ehkä sellainen vaikutus oli, että 23-vuotiaana masennuin aika vahvasti, niin kuin ihan oikeasti siis masennuin. Ja tota, ja se, se ohjasi ja, ja, sain paniikkikohtauksia ja, ja todettiinkin, että sairastan lapsesta saakka, minulla on paniikkiongelmia kylläkin edelleenkin, mutta tota, elän niiden kanssa, mutta tota, olen on kirjoittanut sitä näytelmiäkin. Ja tota, mutta se vei kyllä sillä lailla. Että mulla oli joku intuitio, että mä muistan, mä olin kesällä Setelä-Suomessa ah, autolla. Mä päätin yhtäkkiä vaan, että mä en enää päivääkään opiskele tekniikkaa. B, mä en halua missään tekemistekniikan kanssa mä haluan tehdä jotain Mua Avasin Helsingin Sanomat katsoa, että täällä on tota, niin, niin, Lahden kansanopistossa näyttämön taiteen linja, haenpa sinne. Toki mä olin soittanut koko elämäni kaikkea rockia ja, ja tällaista kitaraa ja saksofonia, mutta se oli enemmän sellaista niin kuin harrastusta. Mutta, tota, ja pääsin yhtäkkiä sinne Lahteen ja, ja, siellä oli heti ensimmäistä päivästä saakka, että tämä on paikka, mitä mä oon hakenut. Mä olin, vasta, mä olin jo 26-vuotias siinä vaiheessa. Että, ja siitä saman tien vuosi, kaksi, olin teatterikorkeakoulun ohjaajatua puolella. Ja saman tien mä tiesin oikeastaan, että tämä on mun koti. Eihän, me, eihän, se taiteellisuus sinänsä ole, niin kuin, mit, mitä on taiteellisuus, vaikea sanoa, mutta tota, ehkä tullaan, tai kuka vaan tietysti voi olla taiteilija, mutta, tota, mutta että sitten koulutuksen kautta ja ehkä sen oman herkkyyden kautta, että sitten pikkuhiljaa alkoi ymmärtää, että tämä on sellainen maailma, jossa mä haluan olla, täällä mä viihdyn. Ja tässä toteutuu mun jotenkin nämä asiat ehkä, ja sitten kaikki neuroosit on käytössä jollain tavalla. Jotenkin mut, näin. Mutta tähän on hyvä tarina siinä mielessä, että hän vahvistaa sitä, että taide notkauttaa meidän ajatukset, että sulla se teki pahaa, ja siitä kehkeytyi sun ammatti. Kyllä, kyllä siis taide pelasti mut tietyllä tavalla, ja, ja tota... Ja, ja ymmärrän herkkyyttä tänä päivänä. Ehkä sitä, sitä kautta mä myös niin kuin, niin kuin pystyn tekemään töitä myös taiteilijoiden kanssa ja myös kun minulle tulee paljon niin kuin ehdotuksia, niin on aika vahva intuitio, että mikä toimii tai, tai, missä voisi olla jotain oikeasti sisältöä. Koska kansallisteatteri on mulle ehdottomasti taiteellinen teatteri, ei, ei, ei viihteellinen teatteri eikä pulevarditeatteri, vaan taiteellinen teatteri, jota mä itse asiassa jankutan joka päivä. Meiju Niskala, mikä teki sinusta taiteilijan? No, mun tausta taas oli se, että lapsena harrastin musiikkia ja tanssia ja sitten vähän karkasin Suomesta, kun puhuit kodista, niin tuntui hyvin kodittomalta olo ja karkasin Suomesta jenkkeihin soittaan tai opiskelemaan musiikkia, kun olin 18-vuotias. Ja siellä ensimmäisenä lävähti se eteen, että, että täällä on valtava määrä parempia saksofonisoittajia kuin minä, ja, ja mulla ei ole minkäännäköistä niin kuin halua niin pieneen kapeaan instrumenttiin ja tutkia sitä kuin, kuin monella muulla siellä koulussa oli. Ja samana vuonna mä näin sellaisen esityksen The Bloomen Group, joka jos, tästä on nyt siis yli 20 vuotta aikaa ja se edelleen menee ja se on niin kuin hyvin brändätty ja menee ympäri maailmaa, mutta se oli merkittävä siitä syystä, koska siinä oli kolme sinistä miestä lavalla, bändi, äh, yleisö istui päällä ja me kahlattiin sieltä esityksestä niin kuin läpi, vessapaperivuorien sitten loppujen lopuksi, kun kahlattiin. Siinä oli monia kohtauksia, joissa käytettiin live-videoa ja, ihmisiä paiskottiin siniseksi maalattuna seinään, kuten Eve Klein aikoinaan teki. Se oli paljon niinku taidehistoriallisia viitteitä. Ja mä ajattelin silloin, ja se kertoi tietenkin 18-vuotiaan suomalaisen mielenmaailmasta, että jos tätä saa tehdä, niin mä haluan tehdä tätä ja painoon sanalla saa että jos tätä on lupa tehdä, jos jotain tällaista voi tehdä, niin haluan tehdä. Mutta mitä tulee sitten niin kuin taiteen tekemiseen tai siihen sanaan taide, niin mä suhtaudun siihen aika niin kuin varovaisesti siitä syystä, että 500 vuotta sitten tapeltiin siitä hyvin voimakkaasti, että niin rähistiin, että kun geometriset aineet tai geometriikka otettiin pois taideaineista ja se oli niin kuin suuri rähinän aihe Keski-Euroopassa. Nykyään ajattelen niin, että oma työtapaani ehkä enemmän todentaa, voisi ajatella, toiminnallista filosofiaa, koska esimerkiksi ranskalaisen ää, nykyfilosofian praktiikka lähenee hyvin paljon sitä ajattelupohjaa, mitä, mitä, tota, mitä mun tekijyys lähenee. Mutta silläkin on niin kuin vielä 50 vuotta sitten kansainväliset situationistit, jotka oli ajattelija- ja tekijäryhmä, vaati, että, tai alkoi harjoittaa sitä, että, että tehdään tota, vaikka tällaisia tunnepohjaisia karttoja ja sen mukaan suunniteltaisiin tiloja ja kaupunkia, jossa ihmiset liikkuvat. Se oli silloin niin kuin ehdottomasti taiteen ja filosofian viitekehyksessä tapahtuva harjoite ja nykyään sitä toteutetaan hyvin pitkälle kaupunkisuunnittelussa. Et mä ajattelen, että taiteen tekijöillä on varmaan yksi kyky, mikä on, niin on ikään kuin näkökyky eteenpäin, joka sitten siirtyy jossain vaiheessa yhteiskunnan myötä ja liikkeiden myötä ihan arkeen. Kaisa Leka, sinun tarinasi taiteilijaksi. Mä mietin tätä tota kysymystä, miten musta tuli taiteilija. Se on mulle itsellekin vähän mysteeri oikeastaan, koska mä oon aina ollut hirveän, tai mä olin semmoinen tyttö ja suorittaja ja kauhean itsekriittinen. Ja mulla oli kyllä sellainen ajatus, että jotain taiteellista olisi hienoa tehdä, mutta enemmän ehkä ne ajatukset meni jonkun järkevän taideteollisuuden suuntaan. Mä oon opiskellut graafista suunnittelua ja joka on aika järkevää verrattuna sarjakuvataiteeseen taloudellisesti ainakin. Mutta minulla on ollut silleen onnekas, että mulla on ollut ihmisiä, jotka on puskenut mua eteenpäin taiteen tekemisessä ja antanut tavallaan oikealla hetkellä just sellaista kannustusta, mitä mä tarvinnut, ja, ja on saanut mahdollisuuksia tehdä taidetta, niin että mulla on oikeastaan edelleen vähän semmoinen hämmennys siitä, että miten tässä näin kävi. Teillä ei ole kellään sellaista oloa, että teidän pitäisi perustella sitä, miksi te olette taiteilijoita. Tuossa Kaisan Lekan lause oli äsken seinällä, että taiteen tehtävä on tuottaa pahaa mieltä. Ja mä luulen, että teillä on kaikilla vähän se, että taiteen pitää myöskin tuottaa huonoa oloa. Vai mitä me liikut liikut taiteessa ja kaup kaupungissa. Niin tai joo. Mä en ajattele sitä sillä lailla, että mikä se merkitys, mitä pitää tuottaa, vaan se, ihan, se näkökulma on se, että miten houkutella ihmiset mukaan. Jos mä haluan, mä ajattelen sitä sillä lailla mediumina, että mitä ikinä mediumia mä käytän. Jos mä käytän kirjaa tai jos mä käytän julkista tilaa, niin on eri asia, miten mä asioita ilmaisen. Voin huutaa ja niin kuin hyvin voima, ja olla aggressiivinen julkisessa tilassa, mutta mä en ole ihan niin kuin samojen teemojen ympärillä, siis ne tällaiseen muotoon, mutta mä en ole varma, kuinka monta mä saan mukaan tai ajattelemaan edestä asiaa. Ja siitä syystä, syystä mä ajattelen enemmänkin niin, että on käytän muuten tällaista termiä kuin käyttäjäpolkuja, mutta että on erilaisia, niin kuin, mä valitsen sen muodon aihe, niin kuin mihin minä teemani, teeman milloinkin käärin, liittyen siihen, että mitä mediumia käytetään. Ja jos se on julkinen tila tai jos sitä tehdään ihmisten kanssa, niin pidän hankalana sitä tai uskon, että en saa 30 000 ihmistä liikkeelle vaikeista asioista keskustelemaan vaikka ajan loppusta tai sankaruudesta tai peloista, jos se on kovin monimutkaisesti vihamielisesti tai huutaen rakennettu teos. Silloin ennemminkin pitää niin kuin rakentaa verkkoja, joissa voi tapahtua relativistinen kohtaaminen kaisa kun mä luin juttuja sinusta, lehtijuttuja ja kuuntelin tehtyjä haastatteluja, niin tuli sellainen olo, että yleisö on luonut sulle tehtävän ja media on luonut sulle tehtävän ja se on hipsukat vammaistaiteilija. Että sä olet aloittanut sillä, että sä oot kertonut omasta elämästäsi ja siitä, että mitä on olla jalaton ja mit, mitä se tarkoittaa. Mutta mitä se ta tarkoittaa sun taiteelle, että sulla on tä tämmöinen merkitys annettu? No se on tietysti siunaus ja kirous sikäli, että mä tein muutaman sarjakuvan julkaisun, jotka ei aiheuttanut kauhean suurta meteliä oman perheen ja tiiviimän kaveripiirin ulkopuolella. kunnes mä sit keksin tehdä kirjan siitä, että mut amputoitiin ja mä opettelin kävelemään uudestaan sairaalapäiväkirjan ja, ja se sai paljon huomiota. Ja tietysti sen huomion ansiosta mulla on ollut sit mahdollisuuksia tehdä muutakin ja, ottaa esiin muitakin aiheita, mutta mut samalla sitten siitä on muodostunut tietyllä tavalla semmoinen pallo jalassa. Mua just, mulle tuli sähköpostilla haastattelupyyntö johonkin ihanalta kuulostavaan italialaiseen nettilehteen, jossa halutaan puhua feminismistä ja taiteesta, ja sitten mä vastasin, että joo, totta kai, mahtavaa. Sitten nyt pari päivää sitten ne kysymykset tuli, ja ne käsitteli kaikki sitä mun 13 vuotta vanhaa kirjaa ja sitä amputaatiota, niin onhan se taiteilijalle vähän silleen, että, äh, että Jos mun uran huippu oli 2003, niin se on aika surullista. Niin ja se jää henkilöön kiinni. Tähän tutkimushankkeeseen kuuluu paljon luentoja ja viime perjantaina julkisoikeuden apulaisprofessori Pauli Rautianen luennoi tuolla musiikkitalossa ja se luento on nähtävissä netissä. Ja siinä oli monta sellaista kohtaa, jotka saivat kyllä niin kuin sekä myöntymään, mutta myös väittämään vastaan. Ja sitten siinä oli tämä, tämä niin kuin yleisesti tiedetty asia, että koulutettujen vanhempien lapset menee korkeakouluun. Mutta se, mikä minulla oli yllätys, joka olisi ehkä pitänyt tietääkin, että, että taidealoilla, että Sibelius-akatemiassa ja teatterikorkeakoulussa vanhempien, koulutus on aika korkea taso, se on korkeimmillaan. Että mitä tämä tarkoittaa, jos puhutaan taiteen tasa-arvoisuudesta, että koulutukseen hakeutuvien tausta on sellainen? Vaikuttaako se taiteeseen? Mikä jäi miettimään? No, mä miettimään, että onko tosiaan, koska mä itse viisi vuotta olin pääsykokeessa teatterikoulun raadissa. Ja oliko? Ei koskaan tule mitä niin isät tekee, että tullut kysyneeksikään. Mutta tota... Tuo on varmaan niin tutkijoiden maisemaa, missä liikutaan, koska tota ei, ei sitä tule niin miettimään. Sitten itsellä oma tausta on aivan toinen. Kyllähän se tietysti niin on, että kun ajattelee omaa elämääni myös keravalla 70-luvulla, niin mun ympäristössä ei ollut yhtä maisemaa tai reittiä, joka olisi vienyt taiteen tai, tai pariin tai, tai harrastusten pariin, jossa olisi ollut taide jotenkin läsnä. Kaupunki, joka oli hyvin, hyvin työläiskaupunki niin ei, olisiko siellä ollut olisi teatterikerhoakaan, niin musta se on itsestäänselvyys, jos vanhemmat on. Ja teatterissa on paljon lapsia, jotka tulee, mutta ne elää niin kuin täällä, niin kuin täälläkin näyttelijä lapset pyörii nyt jo täällä. Tai, tai meidän Akseli, joka on neljävuotias, hän sanoi, että tulee pyllylääkäri tai näyttelijä. Mielestäni molemmat on ihan hyviä, mutta, tota, mutta niin kuin ne, tavallaan musta se on hirveän, teatterissa on kai yksinkertaista jollain tavalla, että asettuu siihen jatkumoon. Mutta tota, mä olen sanonut, hyvä huono aksella. Suomessa ainakin se on mahdollisuus tulla. Mä eilen katsomassa, täällä oli Pagradista esitys, koskettava esitys tota, Villen saunassa, jossa siis turvapaikanhakija esitti esityksen elämästään Pagradissa, joka siis on ollut pelkkää kuolemaa se oli koskettava esitys ja tota, jäin vain miettimään, vaan, että niin se menee ja mitä, mitä valuu ja näkyy, niin se tulee siihen eteen ja taiteilija heijastaa katsojille. Että tota, tota. No, mutta lähti menemään. Mutta siinä joo. Pauli Rautiasen jutussa oli myöskin tällainen näin, että pitäisikö, äh, hän puhu kyllä sit myöskin niin kuin, äh, ehkä lukioikäisistä tai sellaisista, jotka va valitsee taideaineita tai lukio, niin hän oli sitä mieltä, että demokraattisinta olisi, että oppilaat arvottaisiin. Te olette kaikki taidekoulun läpikäyneitä ja korkeakoulutettuja sillä alalla, niin mitä tapahtuisi, jos oppilaat osittain arvottaisiin? Muuttaisiko se sitä jotenkin? Minusta kuulostaa aika mahtavalta. olen itse ollut opettamassa useassa oppilaitoksessa, johon mua ei otettu aikanaan opiskelemaan, mikä on tietysti huikea ego boosti ja, ja mä aina jotenkin menen sinne myhäilen, että hä, hä, hä. kuka nauraa viimeksi ja niin edelleen. Ja niin, se, mä en sinänsä pidä yhtään hämmästyttävänä sitä, että mitä äsken kerroit, että Taidalan opiskelijoiden opiskelijat tulee korkeakoulutetuista todennäköisesti aika vakavaraisista perheistä, Heittäytyminen alalle, joka on taloudellisesti iso riski, on tietysti helpompaa, jos on taustalla perhe, jos voi aina, jonka tukea voi luottaa. Se on sellainen, vähän niin kuin tylyltä ehkä tuntuu sanoa näin, mutta, mutta kyllä, mä luulen, että se on monella siellä taustalla iso tekijä. Niin tässä oli kyse siitä, että, että ketkä tulevat alalle. Toinen puoli asiaa on, että ketkä kuluttavat taiteita, kenet taide tavoittaa. Mitä mieltä te olette oman taiteenne kohdalla? Tavoittaako se tasa-arvoisesti eri yleisöt? Ei. Mä oon sitä mieltä, että, tai mun kokemus on se, että tavoittaa voimakkaasti. Niin sä teet kaupunkitaidetta ja tai julkisessa tilassa, julkisessa joo, tilassa sä tavoitot. No minkälaista yleisöä sulla Meijuniskalla on? No se riippuu kyllä, niin kuin, nyt mulle tulee mieleen vaikkapa semmoinen ähm, teos Oulussa kolme vuotta sitten, joka tota, oli mm, yhdeksän vajaa yhdeksän päivää siellä. Ja noissa pitkäaikaisissa teoksissa, niin siinä niin kuin tapahtuu aina se, siis se veti 30 000 ihmistä suurin piirtein ihan suoriin kontakteihin, se oli, se oli voimakas. Vetosilla toki myöskin se, että on kaupunki, jossa, jossa ei niin paljon niin kuin, taistella tilasta, niin on se yksi asia. Mutta mä väitän, että siinä niin kuin, onnistuttiin sovittamaan se teos siihen kaupunkiin melkoisen hyvin. Ja se, mitä siinä tapahtui, niin siellä on aina ne ihmiset, jotka on aktiivisia taiteen kuluttajia, jotka tulee, sitten on ne ihmiset, jotka on hirveän provosoituneita ja se liittyy yleensä siihen, että ne provosoituu aika paljon niistä teemoista, mitä, mitä mä teen, koska ne on provokatiivisia, ne on, ne on kohtaamisen ja niin haasteellisten kysymysten teemoja useimmiten. Ää, jonka takia siellä niin tapahtu, on tällaisia hahmoja, jotka tulee ekapäivänä hirveän raivostuneena ja toisena päivänä vähemmän raivostuneena ja kolmantena päivänä ne tulee ja istuu siellä, ei nyt koko päivää, mutta useamman kerran ja jotenkin on se, että no tämähän, on ihan, tämähän onkin itse asiassa ihan, hyvä, hyvä, juttu. Mutta tota, Joo, niin kyllä mä koen, että siellä tavoittaa, se mitä ehkä mun työt vähemmän tavoittaa, ja tämä on nyt silleen kiinnostavaa, mutta vähemmän tavoittaa tiukkoja taiteen raamittelijoita. Suomessa mä helposti loksahan sellaiseen joukkoon, jossa äm, ne, jotka tulee oikein vahvasti vaikkapa 50-luvun ku kuvaveistot, Modernisista, tai sellaista taustasta, jossa on voimakas ajattelu siitä, että taiteilija on se kaikki lähtee itsestä päin, niin me ei päästä oikein dialogiin, koska mun tekeminen heijastuu ihan koko ajan siihen, että mä aktiivisesti katson ympäristöä. En täältä sisältä, vaan tätä pintaa. 30 000 on paljon, jos mä luin oikein tilastoja, niin kansallisteatterissa on vuosittain katsojia 200 000. Joo, aika lailla sitä luokkaa, joo. Mä oon sitä mieltä, että Kaisa-Leka, sun taide, sarjakuvataide on kaikista demokraattisimmin yleisön saatavissa kirjaston kautta. Se on totta. Mä kuuntelin noita lukuja äärettömän kateellisena, mutta sarjakuvan etu on, on kyllä edelleen se, että sitä pidetään niin hömppänä ja, sitä, ja se on niin helposti saatavilla ja se kynnys on niin matala. Siihen ei liity semmoista, että pitäisi varata liput johonkin ja... No, tuollaisessa julkisessa tilassa olevassa taiteessa on tietysti sama, sama iso hyöty, mutta, mut mä, mä oon aina nauttinut just siitä, että, että mun taidetta pidetään niin kuin sellaisena harmittomana, jolloin sitten se tarjoaa niin mahtavan tilaisuuden järkyttää lukijaa ja, ja kyseenalaistaa asioita, tehdä lukijalle epämiellyttävä olo, tehdä vallankumousta. Sä voit viattomasti olla poliittinen, suhun ei kiinnitä niin paljon huomiota vai? Aivan. Mä piirrän höpsyjä pieniä hiiriä. Mitä haittaa niistä voisi olla hallitukselle? No Mika Myllyaho, voi varmaan aika reilusti sanoa, että sä edustat täällä eliitin taidetta, kansallisteatteria, vaikka oletkin aika paljon avannut ovia viime vuosina, niin Miten sun vastaanotto, kuinka yleisö on ärhäkkää siinä, että missä kulkee rajat sulla? Niin, niin kuin millä, millä tavalla? Mä, mietin sitä, että kun Kaisa sanoi, että hän voi aika harmittomasti tehdä, että sitä ei huomata, mitä hän tekee. Kiinnitetäänkö kansallisteatterin ohjelmistoon paljon huomiota? No, sanotaan, että, että, että hyvä, että kiinnitetään, koska. Tota Mm, mä just pidin meidän hallitukselle puheenvuoron siitä, että on vaarallinen hetki, jos mä alan miettimään sellaista, että kyllähän se housut pois näytelmäkin on aika tärkeä näytelmä. Ymmärrätkö, että mä alan, mä alan niin kuin mun laventamaan mun niin kuin sitä eetosta, että koska kaupallisuus ja meidän pitää kumminkin saada se 200 000 katsojaa, että me riittää rahat ja valtion indeksit on jäissä ja, ja koko ajan säästetään. Ja, se vaara, että, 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 alkaa pelkää, että, että, että populaarimpi olisi helpompaa saada katsojia tänne. Ja, tota, ja mä, mä, pyrin siihen koko ajan nyt, että, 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 että vain, vain niin kuin taiteellinen, että on, on, on jotain sanottavaa, niin se kelpaa. Mutta jos ajatellaan tuosta, että onhan, onhan, totta, että joo, että on eliittinen, mutta aikaisempaa kysymykseen, niin mulla on se olo, että, että Tämä meidän tukisysteemi vielä Suomesta lipuhinta on me pyritään pitämään vielä suurinäyttömän, äh, suurinäyttömän äh, vielä aika kohtuullisena, että pystyy tulemaan katsomaan sitä, niin, niin tuntuu mitä katson yleisö, niin se on niin monenlaista, että mä en näe sitä sitä niin vahvaa, ylempänä ylempään keskiluokan pelkästään käymistä täällä katsomassa, se on musta tärkeää. Toinen on ehkä se, että musta Lea Klemola teki meille äh, viime vuonna näytelmän maaseudun tulevaisuus, niin oli se yllättävää, että kyllä siinä on jonkinlaista rajat meillä Suomessa, että tota se, että että eläin eläin panee ihmisen kanssa, vaikka jossain Saksassa silleen, se ei tunnu missään teatterissa, jossa tänne Magaberi ja teatteri on ihan yleisempää, niin meille se oli yllättäen kansallisteatterin näyttämöllä. Se saavutti niin kuin paljon keskustelua ja turhaa niin suuttumista mua kohtaan ja uhkailuakin siitä, että miten, miten voidaan niin kuin tuhota tämmöinen niin kuin laitos näin, näin Magaberi ja teatteri. Se oli vähän niin kuin yllätys mulle jopa se, että se Clemolan esitys niin paljon tuotti tällaista. Tällaista, että kyllä, kyllä meillä jotain rajoja ja tabuja on, on tuolla alueella, mutta tota, ää, silti mulla on ollut, että se, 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 tuotti, se, tuotti, positiivista. Se oli jotenkin oikea teko ja, ja lisää ja tulee kirjoittamaan. Että. Mut olisiko tämä tullut sama reaktio? Sitä ei tietysti voi, tämä tällaista jossittelua, mutta jos ajattelet, että sä olit, johdit ryhmäteatteria, niin oliko se vastaanotto erilaista kuin kansallisteatterissa? Joo, ja tämähän on huvittavaa, että tämä, tämä palautehan tuli niin, niin, niin hallitustasolta jopa, mikä meillä on talossa kumminkin hallitus, vaikka niillä ei, niillä sinänsä saa sanavaltaa millään tavalla siis taiteeseen. Mutta siellä käytiin ekan kerran kovaa keskustelua ja sitä käytiin, siis Suomessa on niin kuin myös josta johonkin, meillä on kumminkin ylärakenne. Meillä on olemassa jonkinlainen taiteen ylärakenne, jossa on, jossa on ihmiset, jotka seuraa taidetta, ensin vanhoja Helsingin suomen päätoimittajia ja, ja, ja vaikka ketä. Se on yllä jotka vaikuttaa kumminkin meidän ehkä korkeakulttuuriin jollain tavalla ja rahan, rahan jaka, jakoon. Se, se, on, se on ehkä... Ha... Se on eliitin projekti. Niin, se, se oli jonkunlainen. Se, niin, se oli yllättävää, että se älähti eri paikoista, että miten tämä on mahdollista, että, että tavallaan meidän turvallinen pyhättö, Kristian Smeitsen Tunteen teki jotain samaa, mutta se oli taas esityksenä niin piru hyvä, että sen puolelle niin meni. Mutta Lea Le Le näytelmä se oli enemmän niin häiriötaidetta. Ja tota, siinä ylitettiin ehkä sen rajan jotenkin, että elitin tänne porukkaan, että ylititte rajan. Ja mä aloitin puheenvuoron, että missä on taas ilman sun vapaus. eikö Suomessa pitäisi olla ilman sun vapaus, joka tavallaan romutti sen kaiken niiden niinku argumentit. Ja Loppupelihan oli se, että se oli, se oli niinku hyvä, ja, mutta siis näinkin on pakko sanoa, että tärkein Helsingin Sanomisunnan vuoden kritiikki oli juuri, että tämä oli tärkeä teko. On uskomatonta, että se antoi mandaatin tavallaan mulle, ja, ja, mä olin kumminkin kiikun kaakon yhtäkkiä niin kuin, niin kuin tässä, että teinkö mä väärän valinnan? Onko mä tehnyt jonkunlaisen, niin kuin, että kansallisteatterin ei saada tuoda tämmöistä, jota mä en niin kuin ymmärrä ollenkaan, että, että miksei näin, näin voisi tehdä. Mutta tota, no joo, tämä on, tää on pitkä vastaus, mutta kyllä näitä asioita, tämmöisiä kiinnostavia, yllättäviä on tullut vastaan tässä kontekstissa, mikä liittyy kansallisteatteriin, millä on pitkä historia. Tämä on minusta kauhean kiinnostavaa, just, että kuka määrittelee sen, mikä on taidetta ja mikä on hyvää taidetta, ja miten iso se ryhmä on, ja onko se sitten joku vähän tämmöinen mystinen kulisseissa toimiva Hesarin entiset päätoimet. Mutta mulle tuli myös mieleen, just kun vertasit siihen Smedsiin, että olikohan tuossa vähän sitäkin, että mitä mies saa sanoa ja mitä nainen saa sanoa. Et luuletko sä, että siinä oli jotain tekemistä myös sillä? Se on hyvä kysymys. Kyllä, kyllä, siinä voi olla, että se liittyy niin persoonaan. Että, että kyllähän Kristian on niin kuin vallottaja persoona. Ja tota, vaikka se on provokatiivinen, niin se on, se on niin kuin eri tavalla. silloin pitkä historia, on, hieno tekijä ja, ja Lea on, Lea on niin toisesta kulmasta. Että siinä varmasti on jotain, että tällainen nainen, joka tekee tällaisen, niin musta se on äärimmäisen kiinnostavaa, mutta, mutta tulos oli niin positiivinen. Me, me tehtiin siellä rajan ylityksiä, mitkä pitää tehdä täällä. Mutta edelleenkin mä sanoin, että me ollaan maassa, jossa Saksasta ei olisi niin kuin, niin kuin mitään keskustelua erottanut, muuta kuin oliko sitä hyvä vai huono esitys. Tai tota, mua naurattaa ehkä semmoinen anekdootti vaan tässä, kun täällä meillä oli Kastelutsin esitys täällä vieraana, nyt tota juhlaviikolla ja ja tota, oli, oli, kaksi esitystä, joita olisi voitu valita. Toinen oli sellainen esitys, jossa, jossa oli apinoita. Mutta mä sanoin, että en halua sitä esitystä tänne. Mä oon nähnyt sen esityksen, jossa apinoita rääkätään. Mutta siellä se pyörii pitkin Eurooppaa, että on näitä kaikenlaisia rajoja tietysti. Tulee tota. Tuleeko tässä myös sellainen keskustelu, nyt on keskusteltu julkisen palvelun tehtävästä, mutta se, että kun kansallisteatteri kuitenkin saa erittäin paljon verovaroja, niin on ikään kuin oikeus kertoa, mitä kansallisteatterissa tehdään. Niin, niin, on, on, on siinä varmaan sellainen, että kyllä, jo, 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 jotkut haluaa sanoa, että, että, tämän, että on, on että teillä on tietty kunnia, että pitäkää se, se pyhänä se paikka jonkun mielestä, mitä on se pyhä. Tai jos on käynyt paljon täällä, jos se, mä, mä, ehkä koen pikemminkin sitä kautta, että jos taide uhkaa sen katsojan maailmankuvaa, et jos on käynyt täällä mont, monta vuotta kansallisesti, että yhtäkkiä se esitys uhkaa jotenkin se maailmankuva, niin kuin ehkä sun taide ja sun taide, niin, se, ja, ja, ja tota, niin, niin mun, mun, mielestä se on sellaisen katsojan ongelma. Tietysti se on ikävä, jos esitys se on huono, itsestään vaan huono esitys, se on tietysti harmillista, mutta tässä oli paljon niin kuin hyviä, tämä oli musta hyvä esitys kuitenkin. Joo, ja sitten toi te, mun on... Niin kun, Noi rakenteet on kiinnostavia. Mä vaan mieleen jo, jo aikaisemmin, kun, kun tänne olin kävelemässä, että siitä on 16 vuotta itse 17 vuotta tulee nyt tänä keväänä, kun, kun mä tein ensimmäisiä julkisen tilan ö, kokeiluja Turussa. Ja vielä ö, seitsemän vuotta sitten oli sellainen tilanne, jossa voimakkaasti, ja tää liittyy musta justiin niin rakenteihin ja näihin va, valtaan, että määritelläänkö, niin kuin vero, voiko mä veromakse, määritellä, että mitä kansallisteatteri, millaista kuvaa Suomesta se näyttää ja, tai että kuka määrittelee, että millaiseen taiteeseen raha laitetaan. Koska vielä siis seitsemän vuotta sitten voimakkaasti argumentoitiin sitä, että jos julkisessa tilassa tapahtuu taidetta, niin se ei ole taidetta, vaan se on enemmän matkailua. Ja tämä liittyy minusta usein siihen, että, on monella tavalla, mistä tahansa uudistetaan, niin, on monia eri intressejä, mitkä eri ihmiset, matkailuala ihmiset on mahtavaa, että, Siinä vaiheessa vielä kymmenen vuotta sitten kaupunkien brändäys, mä käytän tällaisia termejä, niin oli jotenkin hyvin alkutekijöissä, mutta se myös niin kuin nosti sellaista, että kaupungit alkoivat olla kiinnostuneita siitä, että mitenkä ihmiset olisivat kiinnostuneita kaupungeista. Se ei tarkoita sitä, että taiteen, mitä siellä tapahtuu, niin pitäisi olla sellaista, että se, se vaan niin kuin syleilee kaikkea, vaan, vaan yleisesti, niin kuin, että, että jotain, jotain tapahtuu, tai että ihmiset kokisivat, että tämä on kiinnostava tai ristiriitainen paikka tai pitää tuottaa pahaa mieltä, jotta se tulee huomioiduksi ja se tuo uusia yleisöjä, mutta tuo, tuoko tämä mielipaha esimerkiksi kansallisteatteriin, onko se uudenlaista yleisöä? Mä en osaa oikein sanoa, että jos teatteri ottaa mielipahaa, niin onko se, jos mä ajattelen itse katsojana, niin jos mä koen mielipahaa, niin sen esityksen pitää olla pirun hyvä jotenkin tai Tätä pitäisi jotenkin avata aika paljon, koska tuo on iso projekti, että mitä tarkoittaa taide ottaa minussa. Toisaalta jos mä näen näyttely, mikä aiheuttaa kuvatusta kuvotusta tai se voi olla minulle hirveän hyvä näyttely. Mutta teatteri on vähän niin kuin luonteeltaan toisenlaista, että jotenkin mä olen nähnyt kuitenkin paljon Euroopassa esityksiä, jotka on minusta ihan mielipahaa ja huono olo, niin silti se on minusta aika huono esitys, niin että en mä, en mä, en mä, en mä sitä ihan niin. Ja mä, mä haluan palata tuohon äskeiseen, vaan mä käytin esimerkkinä ensinnäkin sellainen päätoimittajia tai tämmöisiä, että Mä niin viittaan suoraan niihin, vaan että on, on tämmöisiä ihmisiä, jotka on ollut merkitty paikoilla, joilla on suhde. Ja se, niinhän se on maailmassa aina. Eikä siinä mun sinänsä niin kuin mitään pahaa niin se menee, koska jotkut vaikuttaa eri instateissa ja hallituksi antaa rahaa, mutta tota, mä ehkä pidän sen mörkönä, että siitä voi tulla niin kuin taiteilijalle tai tämmöisen mulle, jota johon, että mä alan niin kuin miettimään heitä. Ja niinhän se ei voi olla, että sitä on vain tehtävä sitä työtä, mikä oli. Meillä on tällä hetkellä hirveän hyvä tilanne tässä talossa. Että meillä on sellainen puheenjohtaja, joka sanoi ihan suoraan, että sinä päätät, me, me emme puutu, mutta kyllä me tilia katsomme, <laughs> niin kun, että, että kuitenkin, mutta tota, mutta tota, no joo, nyt mä taas Arts tutkimushankkeessa niin siinä pohditaan myös sitä, että taidetta hyvinvointipalveluna, taidehan kuuluu sivistystoimen alle, ja kulttuuritoimen alle, mutta nykyään on kuntia, joissa aletaan miettiä, että pitäisikö taiteen olla hyvinvointipalvelu. Mitä mieltä te olette siitä? Mä nappaan tästä kiinni, kun puhuttiin näistä, että miten, millaisia ihmisiä hakeutuu taidekouluihin ja pitäisikö kaikki arpoa ja, ja millaisia tulee. Mä saatan olla kahden erityis opettajan ainoa lapsi ja se on ollut helvetinmoisen vaikea positio, <tos> <tos> ja, ja se on siitä syystä vaikea positio, että, että tota, kaikella lämmöllä, niin siinä on kyllä kannustettu, siinä on, siinä on voimakkaasti ollut mahdollisuus harrastaa tanssia ja soittamista ja, ja, ja viety treeneihin ja tällä lailla niin kuin nuorena, mutta siinä tulee tämä sama tämä kysymys siitä niin kuin sivistystoimesta, että missä vaiheessa minä tai kuka tahansa ihmisenä tai muuten, niin irrottautuu. Missä vaiheessa me annetaan se luottamus, että itse asiassa tuon pitää näyttää erilaisia rakenteita, me voidaan antaa tuohon to, ja tuohon sitä, sitä rahoitet, rahoitusta, koska me uskotaan, että tämä on tärkeä. Ja siinä vaiheessa me katkaistaan, ikään kuin rahoittaja katkaisee sen suhteensa siihen, siihen alamaiseen. On se sitten niin, että minä lapsena saatan tuottaa sellaistakin, Sellaisiakin teoksia, joista äitini tai isäni eivät ole niin kuin samanmielisiä, tai, tai se aiheuttaa niissä epämukavuutta. Siitäkin huolimatta, että he ovat tukeneet, että tähän on päästy. Tai että, että, että kansallisteatteri on mahdollista tuottaa sellaisia teoksia, joista kaikki veronmaksajat tai hallitus eivät ole samanmielisiä. Ja Tässä on minusta se niin kuin kiinnostava kysymys, että jos me ollaan koko ajan sen, niin kuin, miten me määritellään sit se sivistyminen tai sivistäminen. Et ollaanko me myös vahvasti edelleen siinä maailmassa. Mä väitän, että se on murtumassa, mutta siinä vielä ollaan ajatuksena, että on se yksi ainoa tieto. Maailmassa on yksi ainoa tieto, ja me, niin kuin, on se sitten opettaja tai joku muu, niin se suodet, suodatetaan niin kuin seuraaville oppijoille. Eikä, ja siihen ollaan koko ajan kyllä menossa, että on monia erilaisia maailmoja, ja enemmänkin meidän pitää oppia ikään kuin näkemään ja hahmottamaan niitä, mutta mun Mulla on tosi vaikeaa, toi, toi, sivistystoimi tai sivistyssanana on hyvin, hyvin hikoilua herättävä. Eli sä näet, että taide olisi parempi, että taide ja kulttuuri olisi, että se olisi hyvinvointipalvelu. Mä sä sitä sanana. Ei, että se, ei, ei, en, mä, en, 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 nimenomaan ennää niinku ennää minään palveluna. Musta se ylipäätään se, ihan... se on, itsenäinen, autonominen. Niin, musta se on hyvä kysymys, koska sitten me voidaan päästä niinku vaikka sen buddhalaisuuteen palvelijan roolista tai palvelun niinku praktiikasta, mutta tota, mm, Mut johon, johon silloin, kun taidetta tuetaan, mm valtio tai kunnat tukee, niin silloinhan se sijoitetaan johonkin lohkoon. Ja tällä hetkellä käydään sitä keskustelua, missä lohkossa taide on, niin se tulee olekin mielenkiintoista, että missä se, miten se sijoitetaan, miten se ajatellaan. Onko se sivistyskulttuurihan vai onko se niin, että lääkäri määrää kansallisteatterin lipun? Ja edelleen 80-luvulla... Nyt mä en muista, kuka se on ollut se kriitikko silloin, kun Ateneum teki ensimmäisiä näitä taidekasvatushankkeita, eli päästettiin lapset Tota noin, niin ohjaajan roolilla tutkimaan ja puhumaan teoksista ja sit kirjoitettiin siis Cesarin kritiikki. Tämä on ollut 80-luvulla, jossa siis myllättiin ja painettiin tämä täysi alas, että on aivan lastenleikkiä, että ei, ei, taide on sellainen asia, että ei sillä voi leikkiä noin vaan. No, Tänne kun me tultiin kokoontua kokoukseen, niin mun mielestä tämä oli sellainen koululaisryhmä, joka oli jotakin hakemassa tai etsimässä. Se tuntui tosi kivalta, että oli avattu ovet. Niin, anteeksi, mulla jäi niinku itse se sun pointtiin vastaamatta, että liittyen siis siihen, että mä ajattelen näin, että samalla lailla kun 80-luvulla tuli äm, erilaiset niin yleisökasvatustyöt tai yleisötyö ylipäätänsä, niin samalla lailla mä uskoisin, että, että, että tota, niin soveltavasta taiteesta tai taidetekniikoista, joita voidaan käyttää erilaisissa sotepalveluissa, niin se tulee myöhemmin vakiintumaan jonkin toiseen. Sillä, että mitä enemmän tehdään, niin sitä vankemmaksi se tulee. Ja sille löytyy oma roolinsa, oma te, niin kuin praktiikkansa, joka ei välttämättä ole taiteen kanssa tekemissä, vaan puhutaan toiminnan tavoista tai ajattelutavasta, joka on lainattu sieltä, mikä on tunnettu aikaisemmin taiteen piirissä enemmän tai vahvemmin. Te olette kaikki eri alojen taiteilijoita. Tavoittaako teidän mielestä teidän taiteenne demokraattisesti kaikki? Onko se kaikille mahdollista tavoittaa se? No mä voin sanoa, että mä pyrin siihen. Niin se on periaatteessa mahdollista just kirjastolaitoksen kautta, mutta, mut osaako ihmiset mennä sinne kirjastoon ja onko kirjastoilla tulevaisuudessa enää rahaa hankkia sinne kirjoja ylipäätään, kun määrärahoja on nyt jo leikattu aika paljon. Sarakuvan tekijät yleensä kyllä kadehtii aika paljon toisaalta sitten noita vanhempia taidemuotoja ja niiden rahoitusta, ja näkyvyyttä. Joo, tietysti lipuhinta on, tai lippuhan on tietysti yksi, yksi, portti, että ei, varmaan, ei varmaan tavoita mutta että kyllähän me ollaan muutettu paljon toimintaa tällä hetkellä, että me ollaan tuotu tähän teatterin sisään jo nyt niin kuin myös kiertuen näyttämä, joka, joka tietysti toimii tämmöisellä niin kuin alueella, mistä puhuit äsken tästä hyvinvointia ja taiteesta. Jotenkin, josta paljon keskustellaan tällä hetkellä, se on kiinnostava aihe ja, ja mä itse koen vielä viittaa, että kyllä niin taide, on, taide mulle jotain on, on, kieli, joka on sanaton ja, ja käsittelee maailmaa jollain unen, unen minkä tahansa mun logiikan kautta. Ja se on tärkeää, että se on, taide saa olla elää sitä elämää, sitä ei tarvi laittaa minkään. Taas niin hyvinvo, hyvinvointia, niin kuin kerroit tuossa, että on niin eri tekniikoita ja tapoja, niitä totta kai voidaan tehdä, mutta, mutta nyt meilläkin tällä hetkellä niin kuin, uh, me tehdään tosi paljon näitä esimerkiksi me oltiin Kontulassa kolme vuotta juuri tekemässä isoa kontulalaisten projektia, niin me Maunulaan, siinä on Helsingin kaupunki mukana, ja tota, sitten me tehtiin viime vuonna iso kaksi vuotta kestävä projekti vankien kanssa, ja siis me ollaan viritty oikeastaan äärimmilleen tämä, kone, mihin tämä pystyy, mutta pelkästään niin me tavoitettiin just niin kun, niin maksamattomia katsoa melkein 60 000 viime vuonna, ja sitten on nyt televisioitusta, käytetään aika paljon striimausta, varmaan se lisääntyy. Pyritään striimaamaan netin kautta paljon, mutta tota, totta kai tietysti jos lippu maksaa 40, niin on se sitten jonkunlainen portti. Eli digitalisaatio demokratisoi kansallisteatterin tarjontaa, me nähdään tulevaisuudessa yhä enemmän netin kautta. Joo, kyllä siis nytkin neuvotellaan just, että ylehän nyt muuten, en tarkkaan tee, mihin se muuttuu, mutta ymmärtääkseni Areena tulee olemaan tämmöinen palvelu, jossa tulee paljon tämmöistä niin suoraa striimausta, niin nyt ollaan tekemässä tämmöistä ja, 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 tota, ja venäläisten ja, ja tota, kalo, kalottialueesta näytelmää ensi keväänä, niin se tulee striimattuna, että sitä voi sitten katsoa ympäri maailmaa. Että kyllä mä näen, että se, se tulee avaamaan digitalisaatio paljon niin demokraattisempaan suuntaan. Täntä. Totta kai tekijäoikeudet on koko ajan tässä niin ympärillä, mutta mä olen veikkaat, että joka alueella niin sulla ja, ja mm. se sarakuva, no sielläkin on netistä voi lukea jo. Niin siinäpä se, että toisaalta ajattelee, että taiteen pitää olla demokraattista ja kaikkeen ulottuu, mutta taiteilijan pitäisi kuitenkin saada jostain myös toimeentulo. Mm. Eli iso kone voi viedä sen nettiin, Totta kai se maksaa isoja summia, mutta jos yksittäinen sarjakuvataiteilija panisi ilmaiseksi kirjansa nettiin, niin se olisi kyllä lopun alku melkeinpä sitten. Niin, sarjakuvan tekeä tekee ihan valtavasti ilmastotyötä, ja se nyt tietysti on kaikilla luovilla aloilla varmasti tuttua. Ihmiset, mutta ehkä, eri, mä silti väittäisin, että se koskee erityisesti tällaisia nuorempia taiteenaloja, joissa on tavallaan taisteltu niistä apurahoista ja, ja sarjakuvan kentällä, jos joku saa esimerkiksi kolmevuotisen työskentelyapurahan, niin sitä pidetään aivan mielettömän äimistyttävän isona rahana siinä, missä varmaan teatterin puolella tuommoinen joidenkin kymmenien tuhansien apurahan aika niin kuin pisara meressä. Eli tämän tavoitettavuuden eteen teidän täytyy tehdä töitä, että olette opiskellut alaa, mutta kuinka paljon teidän on pitänyt opetella sellaista, että te tavoitatte yleisön? Puhutaan nyt sitten markkinoinnista tai brändäämistä, jotka ei ole kauhean suosittuja sanoja taiteen kohdalla, mutta pitääkö teidän tehdä töitä sen eteen, jotta te tavoitatte sellaista yleisöä, joka ei ole normiyleisöä? Hei, saanko mä kertoa tähän heti yhden jutun? Tämä tää, tää, tää muuten liittyy tähän. Mun kiinnostavin yleisö on ollut aikoinaan, ja tämä on 17 vuotta sitten, niin tota noin, niin, öö, Turun Hansakeskuksen vartijat, jotka katsoivat. Siis, mä, tein silloin tällaista, mä olin silloin koulussa vielä Turun taideakatemiassa ja tein tällaista tota, urbaanushahmoa, urbanus -hahmoa. Se oli sellainen kirkkaan punaiseksi maalattu. Siis luonnollisesti olin ehdottomasti tämän, pöllinyt tämän hahmon sieltä The Blumen Groupista. Et jos mä näen esityksen, jossa on sinis, täysin sinisiä miehiä, niin sitten sit muutamia vuosia taideopiskelijana, sen jälkeen mä kirkkaan punainen, niin mä uskon, että siinä oli paljon siitä, sieltä haettu inspiraatio. Mutta mun siis missio oli tehdä 365 päivää Turun kauppatorilla. Mä olin kutsunut sitä silloin ilmiötaiteeksi. Niin tehtiin erilaisia juttuja. Toin hetekoita ihmisille, että ihmiset voi ottaa päiväunia, tai leivottiin äitienpäiväpullaa, ja en muista mitä kaikkea, kirjoitettiin jotain kilometrin pituisia oodeja ympäri kauppatorille niin ihmisten kanssa, tai mä olin elävä suihkulähde. Hyvin sellaisia, nyt kun mä katson sitä 16,5 vuoden jälkeen, että ne on niin kuin sellaista praktiikkaa, mikä on ollut 60-luvun performanssin niin alueelta. Ja tota, mä tein sen sillä lailla, koska se liittyy yhteen kurssiin, semmoinen kuin Julius Elo ja Eki Tappio, Vuori meille sitä piti ja, ja tota noin, niin antoi tosi paljon kaiken näköisiä materiaaleja. Sieltä mäkin aikoinaan situationistit sitten niin itse bongasin, mutta ähm, oli siis Mä en ollut kertonut kellekään, että mä teen tällaista. Eli mä olin kirkkaan punaisessa asussa ja siellä oli aina laput, että Eufrosina Urbanus tekee sitä ja tätä. Ja sitä oli mennyt useampi päivä, koska mä päätin, että ei, tehdä, että ei kannata sanoa vielä missään vaiheessa medialle sitä, että mikä tämä on. Koska se on paljon kiinnostavampaa nähdä, että mikä se reaktio on. Ja tota, oli mennyt ä, sitten noin kaksi viikkoa. Oli äitien päivänä, se päättyi siis siihen, että, että, että mut melkein hakattiin. <laughs> ja, ja tota noin, niin se, Ketkä mut siihen pelasti, niin oli siis kaksi, tämän, se kauppatori Turussa on Hansakeskuksen kauppakeskuksen vieressä, siellä oli siis kaksi vartijaa, jotka olivat jo pidemmän aikaa siellä vartijoiden kopissa, oli ollut siis juttu, että Kuulin myöhemmin, että katsokaa vähän, että, siis, että tuolla on tämmöinen niin tyyppi joka päivä ilmestyy tuohon kauppatorille, ja että mitä se tekee. Että se oli niin kuin niille viihdettä. Ja sitten kun ne katsoo sitä sinä päivänä, niin näkee, että sinne tulee siis yksi mies, joka ottaa mut riveleistä kiinni ja, ja alkaa siis paiskumaan, koska se on niin provosoitunut. Mä en muista edes, että mikä se oli, mistä se oli niin provosoitunut. Ja nämä kaksi siis... Stevaria juoksee ja irrottaa sen miehen minusta. Ja silloin mä ajattelin, ja sitten me jäädään juttelemaan, niin silloin mä ajattelin, että tämä on niinku kiinnostavaa, että mä oon tavoittanut tällaisen yleisön. Ja sen jälkeen se meni mediaan se juttu, josta yhtäkkiä alkoi tapahtua se, että kun mulla oli niin läpistä kaksi viikkoa kysytty, että ootko sä että tarviiko sinulle soittaa ambulanssi, onko kaikki hyvin. Ja tämä oli myös ihan, niinku, ihan totta, että oikein huoli siitä, että onko, onko, kaikki hyvin, koska sellaista ei oltu vaan koettu. Niin yhtäkkiä siitä alkoi tulla silloin, että hei Eufrosina, että milloin saat huomenna täällä, koska mulla on tulossa Helsingissä, Helsingistä ystävä, mä haluan näyttää, että meillä on tämmöinen oma kaupungin erikoisuus. Eli se niinku, kääntyi tosi nopeasti pienellä tavalla niinku, myös semmoiseksi kiinnostavaksi jotenkin ilmiöksi tai omivuudeksi. Mutta joo, rönsyylin, mutta tämä oli, tää oli musta, niinku, herkullinen tämä näiden vartioiden mun puolella oleminen. Mutta he eivät tienneet, että tämä on taideesitys, että he katsoivat sinua niin kuin tämmöisenä outona. Joo, ne, ne, oikeastaan minusta tuntuu, että kukaan ei oikein pystynyt määrittämään sitä. Se oli hämmentävää. Ja varmaan, siis ne on ollut ehdottomasti hämmentäviä. Mä muistan esimerkiksi yhden teon, jos mä oon ostanut vasikan sydämiä, jotka näytti tulppaaneilta ja laitoin niitä niin kuin vihreisiin tikkuihin ja, ja, pidin siinä omaa tota, niin kuin kukkakojua. Niin on se ollut aika raadollista, niin että ei se ollut ihan helppo, helpommasta päästä. Ja siitä, on, siitä on aika pitkä aika, mutta se on ollut myös opettaja tietenkin minulle, että millä tavalla minä teen yhdessä ihmisten kanssa. Siinä se on niin hionnut. 365 päivää ei tullut täyteen. Mä muistelen, että oli, tuli suurin piirtein joku 170. Mutta jos ajattelet, että vuoden aikana 70 performatiivista tekoa tekee julkisessa tilassa, jossa ihmiset eivät ole tottuneet näkemään sen, sen tyyppisiä tekoja, ja, ja Suomen viitekehyksessä, niin väistämättähän se niin kuin opetti sen, että miten teen ihmisten kanssa, ja siinä alkoi muotoutumaan niin kuin selvästi yhteisiä tapoja tehdä. No minua kiinnostaa, että millaista vastaanottoa sä sait silloin? No se, se ensimmäinen on ollut tietenkin se hämmennys ja myös aita, niin kuin huol, kysymys huolesta. Että se, on, se on ollut ihan siis, että se, se niin kuin mielenterveyden kysymys on ollut monella Mä muistan siinä, siinä ensimmäisenä viikkoina. koska ei ollut siis tapaa, ei ollut ohjetta lukea sitä. Siis normistoa lukea sitä siitä huolimatta, vaikka, vaikka tota kaikki oli silleen, heille ilmastu hyvin. Ehkä sitten myöhemmin, kun esimerkiksi oli sellainen teos kuin Kokemuksellisen kaupungin konsultti, alkoi vuonna 2008 juhlaviikoilta, jossa mulla oli iso pakettiauto. Ja, ja tota, ja vastaanotto, jossa ikään kuin haastattelin annoin ihmisille erilaisia tekoja ja tapoja kokeilla omaa elämäänsä toisin. Se ei, se ei aiheuttanut sitä tuota hämmennystä, mutta, mutta vuonna 2008 se vielä aiheutti sen, että eihän tämä voi olla taidetta, kun tämä näyttää niin hyvältä, että mainostatko se jotain? Eli siinä vaiheessa ei oltu vielä totuttu siihen, niin se oli siis hyvin ja kal kallisti tehty tuotanto, jos nyt näin voi sanoa, että siinä niin kuin ikään kuin näkee sen, että jo tuossa on vaat, pukusuunnit, muotisuunnittelijat tehneet äärimmäisen hyvän työn, niin että et, et se on kiinnostavan näköinen, siinä on graafiset suunnittelijat tehneet kiinnostavan työn, sisustusarkkitehti tehnyt kiinnostavan työn, niin se hämmensi taas sen verran, että, että taiteen ei kuulu näyttää näin hyvältä, julkisessa tilassa ainakaan. Ja toisaalta se kertoo siitä, että yleisöllä on aika vakaa käsitys siitä, että mitä taiteen kuuluu olla. Että se joo. pitää olla määriteltävissä, tajuttavissa. Tämän pitää erota, Tämän pitää, ja. mun pitää tajuta, että tämä on taidetta. Mä oon nyt taideteoksessa sisällä. Joo. joo. Mutta tota, joo, näin se on. Mä luulen, että ainakin, mun töissä on paljon totuttu näkemään sitä, että, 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 tota, että ne on aika, aika hel... ne on, ne on teemoiltaan hirveän vaikeita ja provosoivia, mutta niin toiminnaltaan helliä niissä julkisissa tilasko kun kysyit, että miten yleisö suhtautuu. Sitten taas, taas tälläkin hetkellä on tekemässä enemmän sooloa ja, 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 kuolemasta ja, ja, aika raadollisistakin asioista, ja ne tulee taas, ne, ne ei todennäköisesti ole niiden muodot on hyvin toisenlaisia. itse asiassa mä, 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 epäilen, että, että siinä kohtaa mun täytyy varautua enemmän siihen saman kysymykseen, kuin mistä sä puhuit tuon tota, mä, siis, ei maatila, maaseudun tulevaisuudesta. Joo, mutta niin. Kai, ä, ottiko yleisö suoraa yhteyttä sinuun, kun ne tajusivat, että on taideteos, Me ei. Äh, Sillä sill tavalla, että että on säh sähköpostia tai sellaista. Äh, Tot Silloin ei hirveästi, Itse asiassa on, kun se on ollut vuonna 2000, niin silloin sähköposti ei muuten hirveästi edes niin kuin, käytetty. Ne tuli suoraan. Ne tuli suoraa siinä, siinä, tilanteessa. Ja tietenkin kun se oli niin kuin Turun torilla ja siinä, kun mä olin aika usein tietyn, tiettynä aikana, niin siinä niin kuin, myös kulkee tietyt ihmiset ohi. Öm, jolloin se niin kuin, alkoi se, se hahmo tulemaan tosi tutuksi. Ja tämä esimerkiksi pohjusti, tämä on tosi mielenkiintoista, koska sitten kun Turku oli kulttuuripääkaupunki vuonna 2011, Ähm, niin tämä pohjusti selvästi tämä Eurosina urbaanus plus se, että mä olin tehnyt, kun mä olin opettanut paljon Turussa, mä olin tehnyt niin kuin mun opiskelijoiden kanssa paljon julkiseen tilaan töitä ja mä olin kirjoittanut aika performatiivisesti harjoitteille perustuvan kirjan Turusta. Niin kun tuli vuonna vuosi 2011 kulttuuripääkaupunkivuosi, niin niihin teoksiin, mitä mä siellä ohjasin, niin Tuli äärimmäisen iso ryntäys. Mä en osannut va varmistua, valmistua siis siihen, että 50 000 ihmistä haluaa yhtäkkiä tulla mukaan tekemään niitä asioita. Ja piti keksiä hyvin nopeassa vauhissa niin erilaisia sivuprojekteja, mihin, mihin ne ihmiset saataisiin mukaan. Ja tämä tuli silloin niiltä ihmisiltä, että kun sä oot... Ne käytti termiä meidän. Eli se yhtäkkiä se luottamus oltiinkin niin pohjustettu siitä, siitä vuodesta 2000. Niin 11 vuoden aikana. Siitä tosi omituisesta punaisesta hahmosta, joka... Jolle tilattiin ambulanssia, niin yhtäkkiä sellaiseksi luotettavaksi ihmiseksi, jonka, jo, jo, jonka kanssa jotenkin haluaa, jo, jonka, jonka, jonka ajatteluun haluaa mukaan. Eli tämä kertoo aika paljon yleisön muutoksesta, yleisö haluaa tulla mukaan. Joo. Mutta tämän keskustelun on, että mitä taiteilijan pitää osata, niin lähdetään nyt väärästä päästä, että kysytään otsikkokysymys loppupuolella, että mitä teidän pitää taiteilijana osata? Syvä hiljaisuus. Keksiä joka vuosi on hakemukseen, miksi tämä on rohkea avaus. Se on taiteilijan vaikein tehtävä niin se on aika monilla muilla luovilla aloilla kanssa sama. Että apurahahakemuksen tekemisen opettelu. Onko jotain jos mä ollut? vaan haluaisin tehdä sitä mun omaa juttua. Mä en voi joka vuosi keksiä jotain uutta ja ällistyttävää ja rohkeita ja erilaista. saisinko mä vaan tehdä niitä sarjakuvia, kun mä luulen, että mä oon ihan hyvä tekemään niitä. Sen sijaan, että mun aina täytyy keksiä joku häkellyttävä monitaiteellinen ihmeprojekti. Tuleeko Mikalla? ja me ei olla mieleen mitään. Sä kerrot, sä tarkoit, että... Mitä sun taiteilijana, mikä, mikä on se asia, jota sä ajattelet, että sun täytyy tämä juttu osata? No siis, siis tietysti se oma, toinen tietysti iso kysymys, totta kai se oma, oman taiteen, taiteen tekeminen ja sen kehittyminen. On. Sitten, sitten tota, just Juha Jokelan kanssa keskusteltiin, joka on minun läheinen ystäväni myös. Eilen, eilen hän lähti Meksikoon tänään ja puhuttiin vaan, että miten, meille, miten meille käy, kun me vanhennutaan. Eli että, että ymmärretäänkö me sitä, mitä nuoret tekevät nyt. Ja, ja Sitten vaan toivottiin, että toivottavasti me <coughs> syvennytään. Ja, mutta se on, me käydään aika paljon itse asiassa keskustelua, Juhan. Me uskalletaan käydä ehkä oikeasti alkupuolelle kysytkin sitä, että, että, että mitä on olla taiteelle, mitä se tarkoittaa. Ja usein käytän tämmöistä kymmenen kysymystä itselle, että miksi olen taiteelle. Mä teen sen joka vuosi ihan vaan, että mä yritän kysyä, että miksi mä teen tätä työtä. Jos mä löydän sitä, jos vastauksia, se on varmaan pakko lopettaa. Mutta se toinen asia on tietysti se, mikä on kehittynyt tässä vuosien varrella, että mä johdan instituutioita ja, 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 ja siis teatteriin tuodaan, pitää saada yleisöä ja se, ne maksaa liput, niin tietysti musta se on ollut vähän kiinnostavakin puoli, että mä oon ympäri Eurooppaa, kun olen asunutkin, seurannut tavallaan niitä ilmiöitä, millä, mikä on esimerkiksi graafinen tendenssi tällä hetkellä, mitä käytetään, imaging of life, kuvataanko, mikä, on, mikä kuva myy tai mikä on kiinnostava. Tai, että tota, se on vähän kiinnostavaa tavalla, että millä se me saadaan houkuteltua, millä tavalla tehdä ilmiöitä. Ja tietysti tämä aika on haastava, kun tämä on, populismin aika, että pitäisi niin kuin munkin huutaa kova ääneen tuolle, että lopettakaa kaupungin teatteri. Niin mä olisin heti lööpeissä, en mä en sitä halua niin kuin sanoa semmoista, tietenkään, mutta aika on just semmoinen, että, että kaikki yrittää tulla ulos yhdellä asioilla. Taiteilijat on hankalassa tilanteessa tällä hetkellä, että millä saa läpi. Just tämä, niin kuin musta sanoit hyvin tämän, että eikö se riitä, että, että mä teen hyvää sarjakuvataidetta. Ei, vaan sun pitäisi aina kehittää kuin uudempi se, kun se jotain aikaa, että on hankala just se, että niin mekin puhuttiin, että millä me saadaan katsomaan Juha Jokelan sumua, joka nyt, nyt alkaa vetää, mikä on se, millä me rakennetaan se niin ilmiö sen ympärille. Se on ollut hirveän vaikea, mutta, tota, ollaan, mutta, sitä pitää miettiä, mutta jollain tavalla se on musta pirun kiinnostavaa. Me ollaan tekemässä niin Mefiston kanssa siinä, että oma taide, mutta millä me saadaan se, tai millä saa ehkä sen apurahan. Ja, ja me joudutaan pyöriin välillä se alue, mikä on vaan pakollinen. Mutta jotain kiinnostavaa siinä, koska se kuvaa yhteiskuntaa, miten yhteiskunta, yhteiskunta toimii. Ja tällä hetkellä on tämä trumppilainen niin maailmankuva tai tai Unkarin to, toiminta, tai se on hirveän pelottavaa. Mutta se on hurjaa, jos mä ajatellaan meidänkin eduskunnassa, niin montako uutta edus, edustajaa siellä on, jotka on nousseet jostain puoluepiiristä. ja yhtäkkiä sanonut, että köyhien ei pitäisi tehdä lapsia. No nyt ne on tuolla eduskunnassa, eli miten tullaan yhtäkkiä julkisuuteen. Ja sehän toimii viidepuolella että kauhean hyvin. Mutta taidepuolella taide se on niin kuin meille hankalampi alue. Ja sen takia me pitää tietysti ollakin siellä, että me ollaan niin rehellisesti siinä, mitä me tehdään. Mutta se on musta jollain tavalla myös aika kiinnostavaa. Mä vielä voisin noihin lisätä, että, tota, että auki ja dialogissa pysyminen, siis sen hyväksyminen, että mikä se oma ydin on ja miten sitä voi suojata. Mulle oma ydin on ihan tyypillisesti sitä, että mä haluan koko ajan laventaa, koska mä oon niin niin aktiivisesti uteliassa kiinnostunut, ja, ja tota noin, niin silloin se tarkoittaa sitä, että, että etsii ympärilleen tekijöitä, esimerkiksi mullakin usein teoksissa toimii mukana arkkitehtejä äh, tai sisutusarkkitehtejä, ja, ja, tota, ja ikään kuin pysyä uskollisena siihen, että kyllä nämä työt, mitä, mitä, mitä ikään kuin mitä minä voin antaa tai mitä musta pulppua, niin tarvitsee tällaista osaamista, ja sen jälkeen myöskin perustella ne tilaajille, koska tota, ihan sanon, että konservatiivisten taiteen puolenkin tilaajien kohdalla olen joutunut käymään aika monia dialogeja siitä, että kun ikään kuin halutaan asettaa taiteilija aikaisemmin niin siihen vanhaan ajatukseen, että taiteilija tekee yksin ja itse, ja siihen ei ketään muita tarvita. Ja, ja silloin, niin kuin mä voin sanoa, että joo, mä voin tehdä tämän, mutta silloin tähän menee ajallisesti tällä tämä, tämä käsikirjoitus, tämä konsepti, tarkoittaa, jos sen yksi ihminen tekee, niin kaksi vuotta. Me ei, tämä tuotanto ei ole neljän kuukauden päästä ulkona siinä tapauksessa jos siinä ei ole muita ihmisiä. Ja kaiken lisäksi siitä ei tule ollenkaan niin kiinnostavaa, jos se tulee vain yhden ihmisen päästä, kuin että, se, että ikään kuin tekijä ohjaa ryhmää. Ja tämä on vielä semmoinen, mitä mun mielestä Suomessa ei tunnisteta kauheasti, mitä taas muualla maailmassa tunnistetaan erittäin paljonkin. Että, että voi olla niin kuin visio- ja näkemysjohdannaisia teoksia, kun ne on enemmän tunnistettu tällaisiin instituutioihin. Onko se taloudellinenkin kysymys noissa niin kuin mainitsit, että ne hämmästyy siitä, että sä et voikaan sitä itse siitä vähän niin kuin kivasti kirjoitella vaan. Että sitten järkytytään, kun sä haluutkin työryhmän ja kaikkien pitäisi saada palkkaa. Niin mä en koe enää, eh, eh, tai mä, mä oon niissä keskustelussa että se ei ole ollut se palkkakysymys. Vaan se on enemmän se kysymys siinä, että siinä murtuu se, että etkö sä teekään tätä yksin. Ja etkö sä, etkö, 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 tai että että esimerkiksi on, tämä on ihan totta, että välillä voi olla hyvin vaikeaa ymmärtää, että mitä tekee esimerkiksi tuottaja tai miksi tarvitaan sellaisia. Ne on tietenkin hirveä eri, se rooli on hyvin erilainen ja toimen kuvat on erilaisia kuin vaikkapa kansallisteatterissa tai, tai tota jossain muualla, mutta ne on, ne on, mun mielestä sellaisia, mitä selvästi täytyy hioa aika paljon. Ähm, mä valmistuin itse tuota, tuolta Aalto-yliopistosta muuten hetkinen 10 vuoden ja 12 vuoden jälkeen <tosikurin> mutta tota, viime keväänä ja mä tein graduni öö, Benchmarkaten Terosaarinen komppanyö ja Doodsoneita. ja tota, tieten tahtojen halusin nämä kaksi rinnalle tai rinnakkain vaikka toinen on ku, kuinka voimakkaasti ikään kuin toimii ö, viihteen muotokielellä ja viihteen kielellä ja toinen voimakkaasti ö, tanssin ja nykytanssin kielellä niin koska kysymyksen asettelu oli se että mistä syntyy Ähm, niin kuin menestyksen tekijät ja menestyksen tekijät nimenomaan siinä kohtaa, että täyttää, mi miten on mahdollista täyttää se oma visio ja isoja asioita, joita, joita haluaa toiminnallaan saavuttaa. Ja nämä kaksi ryhmää ovat kummatkin pystyneet tekemään sen. No, minkä sä sait vastaukseksi? Huh, nyt mä en, nyt isät on lukenut, se on, se, on pit, se on pitkä, siitä karsittiin sivujakin pois. No, sloganit vaan siitä. Apua. Se, kyllä, se enem, kyllä se oli koko ajan niin kuin uudistuskysymys ja itse asiassa se, että tota, hyväksyä varmaan tien, että hyvä, hyväksyä se tilanne, realiteetit, missä on. että Silloin jos tarvitsee niin raivata tietä, niin silloin niitä joudutaan eri tavoin raivailemaan. E, e, tavallaan että silloin ei voi, se on jotain hyvin toisenlaista kuin istua penkillä ja itkeä sitä, että en saanut apurahaa. Vaan ikään kuin pohtia sillä lailla, että on, onko, siis tähän on myöskin arvomaailman kysymys, että millä tavalla minä ajattelen, että mm, kuka tahansa meistä, joka arvioi itseään, on se sitten apurahojen tai muiden kautta, niin aina antaa vallan ulkopuolelle, versus se, että mulla on niin kova palo tehdä itsellä, että mä löydän kyllä ne keinot, miten tämä tekemisen paloni, miten saan sen ulos. No kertokaa tähän vielä lopuksi, että mikä on teidän unelma oman taiteen ja tekemisen suhteen? Mikä on se unelma, minkä te haluatte toteuttaa tai tehdä? Mä, mä Sain saan äsken niin hyvän potkurin tuohon alle. Minulla niin on, tää, joo, no, mulla on tota noini, kolme fantasiaa. Yksi on sellainen, joka, joka on tässä, mä luulen, että enemmän tai myöhemmin, se on vähän hidastunut erilaista syistä johtuen niin viimeisenä kahtena vuotena, mutta, mutta, mä vielä aion sen, sen tota toteuttaa sellaisen eksistentiaalisen huvipuiston, eli äärimmäisen ison huvipuiston, jossa on, tota, noin, niin, jossa on noin kymmenkunta erilaista niin kutsuttua huvipuiston laitetta, jotka kaikki käsittelee erilaisia eksistentiaalisia kysymyksiä, joissa on siis nämä myöskin niin tekoja, joissa on paljon ihmisiä mukana. Ja sitten siellä on mukana matkamuisto myymällä. Ja matkamuisto ei tietenkään ole sellaisia, että, että tota, että, että no, no ne ei ole niin vaikka, vaikka, korvakorut, vaan ne on, ne on, se on, ne on toiminnallisia esimerkiksi niin harhailusukat, jotka, jotka vedät jalkaa, jotka kerta kaikkiaan eksistentiaalisesti ohjaa sinua, kun sä vedät ja kuljet niiden ohjeiden mukaan päivän, niin, niin todella eksistentiaalisesti hyvin tai turmiollisiin asioihin. Ja, ja sitten siellä olisi mukana paljon filosofeja, jotka olisi olisi tota noin niin kanssakeskustelijoina ja, ja, myöskin ravintola, jossa se joudut jatkuvasti ja saat ja antautua tuntemattoman ihmisten, ihmisen kanssa äh, oudoista tai sellaista asioista, joihin sä et muuten pääsisi. meidän vähän pitää puhua tästä. Sä oot ollut mun listalla. No, sä oot no, laittanut tuota, sen apurahahakemuksen. Tota, joo, no, mutta niin, tämä on mun fantasia. Sitten sit mä oon kyllä kovasti suunnitellut, mun mielestä olisi kiinnostavaa ottaa, mä en tiedä onko toi, TV enää se mediumi, koska tällä hetkellä se alkaa olla striimaus ja nettipuoli myös, mutta minusta oli äärimmäisen kiinnostavaa tehdä tota, mm, TV-ohjelmaa niin taiteen ja eksistentiaalisten kysymysten näkökulmasta. Me ollaan joskus tehty vuodenpituinen ohjelma radion kanssa, Ylen kanssa viikoittainen. ja se oli tosi kiinnostava. Tällaisia muutamia heittoja, joita mä ajattelen, että olisi kiinnostava tehdä. Kaisa, sun unelma? Mulla on niin paljon jatkuvasti tavallaan erilaisia kirjaideoita mielessä, että mä en ehkä nyt ala tylsistyttää teitä sellaisella listalla, että ja sitten, ja sitten, ja sitten, että ehkä se unelma on, on silleen kokonaisvaltaisesti, että mä voin, unelmoin siitä, että mä voin tehdä koko loppuelämäni taidetta, että siihen on mahdollisuuksia, päänsisäisiä mahdollisuuksia ja ulkoisia, ylipäätään se taiteen tekeminen työkseen edelleen ehkä silleen, tuntuu niin suurelta etuoikeudelta, että vähän pelottaa, että se jossain vaiheessa otetaan pois. Onko se painolasti, se etuoikeus? On se sitäkin, ja, ja taide tuottaa pahaa mieltä myös tekijälleen. Se ei ole aina hirveän helppo se prosessi, ja mä jäin vielä miettimään sitä, että monet ihmiset kuitenkin on kokenut mun työt hyvän, hyvää mieltä tuottavina. Sitten kun se taideteos on lähtenyt maailmaan, niin, niin se elää omaa, omaa elämäänsä. Ihmiset lukee sitä ehkä ihan eri tavalla kuin mitä mä oon tarkoittanut. Mutta joka tapauksessa se on jotain, mitä mä haluan tehdä ehdottomasti. Mikä sun unelma? Mä jäin miettimään tätä ja Terosaarista. Unohda nyt kun... Meiju, nyt pääjohtajan unelma. Joo, on varmaan Teron kanssa tämä yhteistyöstä, mutta pitäisikö Dutsonen kanssa rupeaa tekemään yhteistyötä? <coughs> älä, älä. Tota, tota, uh, no ei, kyllä, mun unelma tietysti toi on, tuli aika hyvin toi sanon toi uudistuminen. Tää, tää, kun ajattelee niinku teatteri, niin mä oon pyrkinyt joka vuosi tekemään kuin niin kuin tällaisen, tota, millä teatteri niin uudistuu, että joku, joku teko, konkreettinen teko. ja, ja tota, Joka vuosi ollaan aina löydettykin jotakin, vaikka se olisi vähän pienempääkin, mutta tota, se on liittyy niin kuin tähän taloon ja se on se, että mulle, mulle tämän talon ilmapiiri ja ihmiset, on, mä olen paljon puhunut siitä, että tämä on niin kuin unelma-Suomi, että meidän ole, oleminen täällä on sellainen kuva, mitä Suomi pitäisi olla tai voisi olla. Ja se, on, se on, tullut kyllä, me puhutaan aika usein siitä, että talon sisällä on henki, joka on tämä ihana yhteiskunta, vaikka ei tämä demokratia ole, minähän täällä päätä, mutta, tota, mutta tota, silti se on se unelma, joka, joka niinku, alkaa toteutua, on toteutunut ja sitä pitää niinku, lisää rakentaa, mitä se voisi olla. Ja, tota, ja, ja, mutta sitten ehkä henkilökohtainen, että mulla on sitten tavallaan ehkä paluu tämmöisestä tornista vaan siihen kirjoittamiseen, että mä löysin näytelmän kirjoittamisen 2000-luvun puolessa välissä. Ja, ja tämähän katkes, katkas tavallaan se, mähän on vähän tyhmä, mun näytelmiä tehdään eniten tällä hetkellä Euroopassa. Ja näin kyselee, koska sinut tulee lisää, enkä mä kirjoittanut, kun mä oon kerinnyt. Mutta se on mulle sellainen ongelma, mä oon kiva kuulla teitä, että niin ei taiteellista kirjoita, ei se katoa, kyllä sen hetki tulee taas sieltä. Se ei ole ehkä, niin, mä en ole niin persoonallisesti kirjailija kuitenkaan, mutta tota, kyllä mä haaveilen siitä hetkestä, että pääsee takaisin ihan perus, perustansa niin kuin kirjoittamisen äärelle, jossa, jossa mä tykkään kirjoittaa ihmisiä, jotka on pelokkaita ja, tota, ja, ja se aihe kiinnostaa mua ja miten ne selviää tässä maailmassa. Et se on ehkä taas, mutta se hetki tulee varmaan taas kohta tekemisen unelma kaikilla. Kiitos teille. Ja nyt jos yleisöllä on kysyttävää, niin mikki lähtee kiertämään. Käsi ylös, jos... No Moi kaikille. Mä palaan alkuun mihin Pauli Rautiaseen, hienoon ihmiseen, joka, joka puhui taiteen saavutettavuudesta ja siitä, että Koulutettujen ihmisten lapset syntyy yhä useammin tai, tai kasvavat yhä useammin taiteilijoiksi. Suomessa on tällä hetkellä 11 prosenttia 15-vuotta täyttäneistä semmoisia, joiden lukutaito on niin heikko, että ne on käytännössä uuslukutaidottomia. Muissa OECD-maissa tämä luku on 15 prosenttia about. Eli kaikki viittaa siihen, että meillä on syntymässä valkoinen roskaväki ja, ja semmoinen porukka, joka on ikään kuin toivotonta. Saman aikaan taiteilijat tosiaan on, on koulutettuja ja, ja akateemisia yhä useammin, ja taite, taideyleisö ikääntyy, varsinkin teatterissa ja näissä orkestereissa selkeä havaittu havainto trendi on se, että yhä harmaampia hiuksia on yleisössä. Mun kysymys jotenkin ehkä käsittelee sitä mun huolta, että et, et onko tämä meidän kansallinen kulttuuri semmoisena kuin me tunnetaan, Tämä ilmiö menossa suurten ikäluokkien myötä hautaan. Ja, ja, ja käykö tässä niin, että et, et meillä on tämmöinen niinku sivistysvaltio ja yhtenäiskulttuuri, joka koskettaa kaikkia, joka on ikään kuin saavutettu juttu ja, ja, ja takana loistava tulevaisuus. Onko tässä vaarana, että et kun me tehdään taiteesta palvelu ja, ja, ja kun me mennään tähän sotehommaan, ja kun se sitten tulee luhistumaan aikanaan, ja kun se taiteen vahvin yleisö rupeaa kun siinä kunnossa, että ne enää pääse katsomaan taidetta, ja kun tämä valkoinen roskaväki alkaa yhtäkkiä hyljeksimään lukutaitoa, ja kun meiltä puuttuu työläistaiteilijat kokonaisuudessaan, kaikki on jotenkin akateemisia, että tässä tapahtuu valtava repeäminen, ja jotenkin taide kadottaa tämän perus arts equal henkisen tehtävänsä Suomessa. Pelkäättekö te tätä, ja onko tämä sellainen asia, joka voisi jotenkin olla estettävissä? Joo, todellakin Mä... pelkää. Minusta kaikki on osa sitä samaa ilmiöä, tavallaan se leikkauspolitiikka, lukutaidottomuus, jostainhan se johtuu. Eihän se ole niin, että et mystisesti yhtäkkiä lapset ei oppisi lukemaan, koska juomavedessä on jotain kemikaalia, vaan sehän johtuu siitä, että ei ole resursseja opettaa. Mä luin just tosi mielenkiintoista artikkelia 90-luvun laman lapsista, jotka on tavallaan kahteen kertaan lyöty, ja siitä on jo vaikea nousta. Ja mä näen sen myös osana just sitä, että taiteelle halutaan antaa tehtävä sitten paikkaamassa niitä leikkauksia, mitä on tehty hyvinvointipalveluihin, ja että ajatellaan jotenkin, että taiteilija voi sitten halvemmalla tuottaa sitä hyvää mieltä kuin mielenterveyspalvelut vähän tälleen karrikoiden. Se on tosi pelottavaa. Mä tota, öö, Kaksi asiaa. Toinen, toinen asia on se, että mä en tunnista tota, itse asiassa ollenkaan Suomen niin taiteilija-akateemisuutta, jos mä vertaan sitä. Tai jotenkin, että jos puhuu ulkomaalaisten tekijöiden kanssa päinvastoin, mä ainakin itse koen usein, että ne on äärimmäisen akateemisen teoreettisia ihmisiä jotka, ja sitten kun tutustuu niiden koulutukseen, ainakin näissä kohdissa, kun, kun on puhunut, niin olen kokenut, että siellä on myöskin siinä, koulutuksessa ikään kuin painotetaan argumentointia ja, ja niin kuin erilaista kielen kysymystä ja tavoitettavuutta. Ja, ja ehkä, se on, ehkä, ehkä, näin on, että Suomessakin sitä on. Mä itse koen aika orvoksi sitten niin siinä mä en ainakaan osaa kauhean hyvin puhua sillä akateemisesti voimakkaalla kielellä. En myöskään kyllä niin kuin työ, tota noin, niin sanoksa työn, työväen perinteestä, mutta mä, mut mä, en ehkä niin kuin, mä en sillä lailla tunnista tota. mä en myöskään ole nähnyt tota sinä aikana, kun itse olen opettanut vuodesta 2001 ihan viime vuosiin asti, niin mä en ole tuollaista trendiä niin kuin siellä tunnistanut. sitten mulla oli joku toinen kauhean tärkeä näkökulma omasta mielestäni, joka nyt siis vaan livahti tästä tästä sitten pois, mutta sanon sen, jos se tulee. Tämä on oot oletko opettanut ihan taidekoulussa vai niin kuin design? Taidekoulussa. Joo, taite, joo, taite, ehkä siinä on sitten se ero, koska mä oon taas design koulussa huomannut just sen, että siellä on enemmän ja enemmän oppilaita, joiden vanhemmat on kanssa graafikoita ja joo. valokuvaajia ja hyvin, hyvin vahvasti semmoinen turvallinen keskiluokkainen tausta. Joo, mä, mun kokemus on ihan päinvastoin, niin usein heillä ei ole minkäännäköistä niin kontaktia Joo, siihen. Joo. joo, ja ehkä ja aivan ja itse asiassa sit siihen, tota, siihen, niin siihen sotekysymykseen ja siihen, siihen palveluun, niin mä ajattelen myös sitä, että pitää olla aika herkillä sen kanssa, että tämä ainakin on, kun, kun minussa on itsessä sellainen herkkyys, että mä vastaan helposti kaikuihin. On se ihan mistä tahansa. Jos joku ta on, jollain on tarve, niin mä, mä tunnistan itse hyvin nopeasti pyrkiväni vastaamaan tai auttamaan. Ja tämä on esimerkiksi sellainen, missä minä olen joutunut tekemään kauhean voimakkaasti rajoja, että mä en kauheasti. Mm, niin käy keskustelua tai, tai, altista itseäni hyvin voimakkaasti siihen keskusteluun, että, että, mitä taidetta mihinkin tarvitaan, koska silloin, jos mä en tekisi sitä, niin mä en pystyisi suojaamaan ikään kuin sitä, niitä rajoja ja sitä taitoa, mikä, mikä mulla loppujen lopuksi tekijänä on. Ja siksi, siksi mä hyvin vahvasti rajaan sen pois siitä toki sitä voi hyödyntää ja sitä voi, asioita voi soveltaa. Ja siinä voi tulla erilaisia asioita aivan niin mistä tahansa yleiskasvatustyössä tai mistä tahansa muodossa, mutta et mä en, niin kuin, se ei ole se pohja, millä, millä mä rakennan. Niin, mulla tuli se olo vaan, että se kuvasti niin kuin tulevaisuutta niin kuin ylipäänsä yhteiskunnassa ja Suomessa, mihin tämä, menee. Mä ajattelin niin kuin yhteiskuntaa yleisimmin, että jos se kuvaan toi ja, ja mitä sitten tapahtuukaan. Ja, mutta tota, onhan selvä, että mehän tehdään yhteistyötä, muun muassa Ice Hearts on tällainen jääkiekkojuttu, joka onko moni varmaan tietää, niin tota, manetaan ilmaisia lippuja, aika iso, aika, aika huikea määrä niiden perheille käyttöön. Ja onhan se selvää, että sieltä tulee ihmisiä, jotka koskaan käyneet teatterista, ja koska ne saa sen lipun ja niin se ohjautuu sitä kautta, että, että varmaan se, mi, mi, mitä, missä täytyy tehdä duunia, on mä puhun nyt vähän ehkä toisesta asiasta, mutta että, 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 että instituutiot on alkanut tekemäänkin onneksi jo sitä ymmärtämään, että on ollut olemaan tällainen porukka, joka ei ehkä lue eikä tule koskaan käymään niin kuin, ellei me tehdä jotain eforttia siihen suuntaan tämä on mahdollisuutta, ja siitä on tullut mieltömästi kiitos siitä. Ja sitten mä oon itse käynyt niitä nuoria kesällä, tota, mä oon käynyt karatea, koska mulla on tänne tausta, niin tota, se on ollut aivan ihanaa kohdata, joten koska tämä tainen maailmankin, mä aina puhun tästä kuplasta, meidän kuplasta, koska mä voisin tulla tänne ja olla täällä, enkä näe muuta kuin teatteria tehdä keksittyä maailmaa päivästä toiseen, vuodesta toiseen. Mä koen hirveän tärkeän sitä, että on yhteyksiä, niin kuin tota, joita eri kautta eri järjestöihin tai ihmisiin, joissa käy puhumassa, tapaamassa tai jotenkin, että säilyy jonkinlainen tolkku myös maailmasta niin muuallakin. Eli sinun täytyy tehdä, Nyt katso ääni. Eli täytyy kansallisteatterin tehdä yhä enemmän töitä sen eteen, että se yleisö on yhä heterogeenisempi. Tämä mitä mä tajusin, että Aleksi, sä tarkoitit sitä, että tämä eriytyminen näkyy kulttuurin kuluttamisessa myös. Ja lukutaito on yksi iso osa sitä. Niin, ja puhuit myös siitä tö rajautumisesta. Kyllä mm. mä, mä, sen takia, mä kun puhun yhteiskunnasta, se on pelottavaa myös, että alkaa tapahtua, mikä Suomessa ei niin vahvasti ollut, että alkaa tulla, että nämä eivät, ku, nämä eivät koskaan tule, ne asuvat tuolla, ja ongelmat alkavat kasautua ja, ja näin poispäin. Se, sehän on, ja eihän, jos ajatellaan leipäjonojakaan, niin ennen se oli vain siinä, että siellä on. Nyt ne on arkipäivää, se on niin hyväksytty osa yhteiskuntaa, osa saa tuota osa sen. Ihmiset ovat hyväksyneet sen. Sekin tuntuu musta niin kuin jotenkin, tai, tai, kerjäläiset tuossa se on niin hyväksytty, ne vaan nyt istuu siinä. Ja, ja tota, se, ja, se, ja, ja se on just niin kuin sanoin, että populismin toimii sillä että sanoo että tänään hurjan asian, niin se on jo hyväksytty se sen kommentti, että no joo. Ja, ja, ja mä huomaan, että tuohon rullaan tartun nopeasti kiinni, koska koska se sytyke ainakin, mikä mulla ainoa itse varmaan ainoa missio, mikä mulla maailmassa on, on opettaa ää, valtaa. Ja, ja, se, ja se vallan kysymys on siis se, että passiivinen kuluttaja versus aktiivinen tekijä tai toimija. Tapahtuu se sitten ihan millä tahansa tasolla. Vaikkapa sillä, otan tähän Victoria Franklin, joka, joka on siis psykiatri, joka... Tota, keitti ehti logoterapian, ei ole siis visuaalinen terapia, vaikka sitä, siihen voidaan niin sitä ajatella, mutta joka tapauksessa ää, edes, ää, eräässä kirjassaan ihmisyyden rajalla kuvaa sitä, kun on Auschwitz, muistaakseni Auschwitzissa, jos niin tulee siihen tilanteeseen, jossa tuijottaa napaansa ja ajattelee, että tämä on ainoa asia, mitä minulta, tai tämä on viimeinen asia, joka minulta voidaan viedä. Ja se on se hetki, jossa ikään kuin kaikessa siitä, mitä häältä on riisuttu, niin se kuitenkin tekee valinnan ottaa vallan itselleen. Ja tämä ei ole se yhteiskunta, mitä mä haluan, mutta mä yritän sanoa, että äm, kokemus siitä, että ollaanko me passiivisia kuluttajia, on se mainonta ihan mikä tahansa, on ne arvot, normit, mitä meille annetaan ja mitä me kulutetaan, niin kun ne kuitenkin koko ajan muokkautuu vielä, niin mun kokemus kaikessa vuorovaikutuksessa tai niin itse asiassa motiivi kaiken takana on jollain tavalla yrittää antaa mahdollisuutta niiden hetkien tunnistamiseen, missä meillä kaikilla on vaikutusvalta omaan elämäämme. Onko yleisöllä kysyttävää siellä? Mä olisin kysynyt Mika Myllöhalta tuosta striimatusta taiteesta, että teidän noita näytelmiä ilmeisesti aletaan välittää enemmänkin areenan kautta. Ja mua pohdituttaa se, että mitä se demokraattisuus siinä kohtaa tarkoittaa, koska se taidekokemus tai, tai niin kuin se medium on ikään kuin eri. Mitä se demokraattisuus siinä silloin tarkoittaa? No onhan se selvää, että ei, ei niin kuin teatteri koskaan ole sama, niin kuin, sama kuin tämän, tämän nyt katsoo jostain striimiä tai telkkarista keskustelun tai meidän niin läsnäolo on kuitenkin eri tässä, että ei teatteria luonteeltaan ole koskaan niin kuin tarkoitettu katsottavaksi niin kuin striimauksen kautta. Tai, tai, mutta mä niin kuin näen sen niin jonkinlaisena niin kuin mahdollisuutena nähdä jotakin. Tai mä, mä itse tykännyt siitä, mä oon käynyt katsomassa leffassa jotain noita englannin esityksiä, koska Lontooseen aina, eikä se ilmastoa kuluttaa, ei viitti lentää sinne. Niin tota, ne tulee yhtäkkiä tonne, niin mä näen ne, mutta en mä koe sitä samalla lailla. Mutta, mutta tota, mä luulen, että siinä on joku sellainen tärkeys, että, että mä ajattelin niin kun, jossain vaiheessa mulla oli tärkeä katsoa sinne saksalaista teatteria, niin TV-stä. Mä näin sitä muotokieltä. Mä katsoin paljon tai italialaista teatteria, katsoin eri kanavilta tai ruotsalaista kuvaa, tekee tosi paljon edelleenkin kuvaa niin kuin teatteria lähettää sitä, että se näkee niin tämän sivistyksen muotona. Niin, niin tota, mä pidän sitä, niin kun, että se kehitys meilläkin niin, että, se on jopa yksi tapa vaan katsoa sen taiteen luonnetta, vaikka se ei välity niin kuin sen pitäisi välittyä. Niin että se ehkä, ehkä, niin kuin, joo, jotenkin näin, näin, Eli se antaa mahdollisuuden nähdä sen, jos asut Ivalossa, että voi tulla katsomaan kansallisteatterin esityksiä välttämättä, että se tekee sen mahdolliseksi. Saatko tässä klavalla kehuvaa yhtäkkiä suoraan kansista? Että ainakin niin se, Viimeiset vuodet, mitä kaikkea te olette tehneet ja miten te olette erilaisia muotoja hyödyntäneet, nimenomaan saadakseen erilaisia yleisöjä, erilaisia saman teeman ympärille eri ihmisiä niin kuin otettua, syleiltyä tai koukutettua tai kaapattua, niin on ollut tosi merkittävää. Mä itse asiassa tajusin, että sä puhuit aikaisemmin tästä, mitä ruvetaan nykyään ottamaan erilaisiin puutarkkiteeleistä, niin sehän on ihan selvä trendi, että haetaan tekijöitä eri niin alueilta tosi paljon. Mutta itse asiassa sarjakuvapuolelta meillä ei ollut yhtään. Ei ei oikeasti? mutta rupesi hämmentää, että kukaan tekijä ei ole ottanut vielä sarjakuvataite, koska aika monia on jo niin kuin eri alueilta tullut mukaan. Rupesin vaan miettimään, että ei ole, ei ole, tota, ei ole, ei ole kukaan ohjaaja vielä niin löytänyt. Niin siinä voisi olla paljon kiinnostavia mahdollisuuksia visuaalisesti ja tarinankerronnallisesti, no. koska pohjimmiltaan me kerrotaan vain tarinoita eri tavoilla isommassa ja pienemmässä muodossa yleisö on hiljaa, onko vielä. Mä kiitän teitä, hyvät keskustelijat. Keskustelut jatkuvat täällä Lavaklubilla kahden viikon päästä ja keskustelu taiteen asemasta, rahoituksesta, yleisöstä taatusti jatkuu. Kiitos. Kiitos. Kiitos.